Hei, mulla on semmonen, tiiäks, mulla on semmonen perskutina nyt, että se on tuo ullakolla. No juu, niin, käydä katsoa se kirja. Se on tän huoneen yläpuolella. Valoja? Mm. Jaha. Mulla fikkari. Joo, niin. Joo. Mullakin. Se on täällä. Se on vihainen. Oh. Piilo! Mä kuolen! Se sai mut. Mä oon piilos. Ice dead. Okei. Okay. Aiku kiva. Täällä on tällaisia... Roikkuu tollasi. Ah, siinä mä... Daddy, pääseks sä rekalle kattoo aktiivisuutta? Mä oon kuollu. Sä pääset. Sä pääset. Niin. Niin voi. Oikeesti mä en. Me ei uskalleta liikkua ennen kuin me tiedetään, että se on häipynyt. Mä oon piilossa tää nurkassa. En minä voi tietää, onko se häipynyt. Mä oon tää kummit. Mä yritän nähdä. Sä pääset ulos. Juu. Mä yritin katsoa, löydäks mä sitä kummitusta. Mm? Ei kun mene sinne. No nääksä meijät? Tää on kato yhtä valkoista valoa vaan, en mä tuu näkemään nyt. Näet kummituksen, jos se on tässä. Juu, oota, mä oon nyt tää rekas. Joo, se kävi ihan piikissä, kun mä kuolin. Okei, okay, entäs nyt? Nyt ei oo mitään. Joo, okei, okay, nyt liikutaan. Sillä oli kauhean valkoiset sormit. Aija, ei oo tota kirjoitusta. Joo, ei. Oi! No. Ovi meni kiinni. It's not me. Okay. Kyllä mulla ainakin näkyy, että ovi on auki. Eiku ei mulla ovi laisinkaan. Pysy Jenny paikalla se hetkä. Enfi ei sano mitään. Onks tota... Näet sä Daddy? I can see you. Näet sä ton aktiivisyyden? En. Mä tulin tänne. Mä oon samassa huoneessa teidän kanssa. Okei, okay, näet sä kummitusta? En. Ei mä usko, että se kuolemana näkee. Meidän on pakko mennä sinne rekkaan, koska me ollaan varmaan kohta hullui. Mä vähän pyörin täällä. Joo, mut se oli kiva. Siellä roikku ruumiita. Missä? Siinä kun kuolee, niin siinä tulee se animaatio. Tää ullakko on aika iso. Näkyykö sitä siellä sitä kummitusta? Ei. Se on tossa äskeisessä huoneessa, missä me oltiin. Jep. Vittu pakosta. Miks se mä noin? Siellä oli se kamera, mikä ei antanut mitään. Nyt pitää katsoa vihjeitä sitten. Jesus. UV:lla mä en löytänyt yhtään mitään. Okei. Okay. Siis tuollahan se on tuo se kuva, mitä mä sain. Me ei olla saatu mitään, paitsi jäätävä lämpötila. Vittu, mä otin liian aikaisin sen kuvan varmaan, koska tässä näkyy vielä Daddy, kun se on hengissä. Tässä kuvan, minkä mä otin äkkiä, vaan mä laitan silmät kiinni, mä otin äkkiä kuvan, kun se kuuluu se ääni. Okei, okay. Mitäs meillä nyt on? Siis, niin kuin meillä ei joku jäätävä lämpötila. Se on ainoa. No mitäs ne on ne mahdollisuudet nyt sitten? Ootas, nyt täytyy lukea nää. Näyks mä teidän kameras aavepallon? Mä en kato kameraa, mä katon tätä journalia. Oni se ei oo ainakaan. Okei, okay, katsotaas. Jurei on jäätävä lämpötila. Se ei kirjoittanut mitään. No Spirit Boxiin me ei päästy kokeilemaan. Se voisi olla demoni. No, ne on kaikki, ne kamat on siellä. Tässähän ne on mun ruumiin vieras. Niin on. Varjon tiedetään olevan ujo aave, mutta sille ei ole sit sitä jäätävää lämpötilaa. Ja se ei ollut oikeastaan jäätävä, se vaan vitoseen. Mut se ei metsästä, jos lähistöllä on monta ihmistä. Meitä oli kaikki siinä silloin, kun se tappo. Mikä sen tyypin nimi oli? Ruth Thompson. Ruth Thompson, can you hear me? Marella on suurempi mahdollisuus hyökätä pimeässä. Juhanhan. Spirit Box, aavepallo ja jäätävä lämpötila. Mare. Mä sanoisin, että se on Mare. Banshee.
No sieltä me ei olla saatu siis mitään, ei mitään. Mm. Ei ole aavekirjoitusta, niin se ei ole henki. Ei näkynyt sormenjälkiä. Se spirit boxi oli nyt ainoa, mitä me ollaan kunnolla kokeiltu. Teidän pitää mennä nyt vaan. Niin pitää. Mä en nyt osaa sanoa kyllä. Mä en tiedä, mä haluan mennä sinne. Alkakaa mennä nyt vaan. Mä yritän nyt katsoa, että keksiks mä jotain, mutta palloi ei näy. Miten siellä on taas valo? Mm. Otetaan... Niin muuta. Tuli yhtäkkiä mieleen. Siellä näkyy Jari käsi. Hei. Mä jätän nyt tän emppin. Mm. Ai mut ota sää se spirit boxi. Onks mulla ollut muuten emppi päällä? On. Okay. Mm. Ota sää se spirit boxi, kun sä osaat käyttää, niin pitäisikö tota mun ottaa krusifiksi? Ei se krusifiksi auta. Ehkä mä pidän toi emppi. Oho, kattokaa aktiivisuutta. Holy Jesus. Mitä? Mitäkö se olis? Mitä? Menit olis alas se. Piikkejä. Mitä siellä on jopa piikkejä? Ja mitä siellä on valoja taas? Se on se huone varmaan ehkä. En mä tiedä. No siellä on kaikkialla muuallakin valot. Valot välkky! Hyi! Näit sä? Joo. Alakerras. Mä veikkaan, että me mennään... Niin. Veikkaan, että me mennään... Tai mä menen näköjään sisään ja sit se tappaa mut ja... Sitten mä lähden vittuun täältä ilman, että mees. Palot välkky siinä. Missä? Siinä huoneessa, missä sä just nyt oot. Siis tässä ihan aulassa. Joo, alhaalla, kyllä. Siis, nyt on tilanne se, että meillä on kyllä niin toi low toi in sanity juttu. Tai toi, että se tulee saman tien kimppuun, kun mennään sisään. Joo, mene sinne, niin mä yritän, jos mä saisin sit valokuva. Mä tuin tohon oven ulkopuolelle. Onks sä daddy jossain siinä? Tää, no kun mä alan kerras pianon vieressä tällä hetkellä, mä en nyt... Kato, mulla on kaikki ulko-ovet auki, niin mä en osaa enää yhtään. No. Välkky. Mä en osaa yhtään enää niinku... Ah, siellä. Ruth Thompson! Mulla on tää emppi nyt taas tässä. Mennään sen samaan huoneeseen, mihin mä kuolin. Ei. Onks siinä vihreä valo nyt? Joo, on. Oh, no niin joo, nyt ei siinä kyllä äsken vaan. Mut en mä nyt voi mennä, tuuks sä näyttää valoa? En mä halu tulla. Mun voi pitää emppi, jos mä tota... Onks mä pakko mennä, hei? Mä katon täältä ulkoon. Bro. Alat tulla nyt sieltä. Minäkin on tällä rohkeasti. Hän on kuollut! Mä menen kattoo, onks täällä tota... Nousee vitosessa. Kävi kympissä äsken. Ei kun ei käynytkään vitosessa. Ei oo tekstiä. Kutosessa. Tällä hetkellä. Huuda vähän sinne. On kympis! Mä menen nyt tähän näin ja... Katsotaan mitä tapahtuu. Tuli alas. No kun mulla ei oo sitä fucking kameraa. Ysissä. Meni vitoseen. Hei. Ja ei se kamera kyllä auta mitään jos... En tiiä. En siis tiiä. Kato kun meitsi menee sinne. Niin jos mä jää sinne istuun, niin se tappaa mut. No se on jäätävä lämpötila. Niin. Ja mä kävin siellä ja mitään ei tapahtunut. Paitsi aktiviteetti no. Se ei tehnyt mitään. Se ei antanut mulle mitään. Aavekirjoitus, se on jurei. Ymmärrän. Niin kokeillaan. I just don't get it. Odota. Jurei, okei. Okay. Onks dadil kans? Mitä todisteet te laitatte, vai laitatteko sitä vaan? Jäätävä lämpötila, aavepallo, aavekirjoitus, jurei. Mitään näistä me ei olla kyllä löydetty, et... Ei. Nyt me mennään se? Me mennään vittu sillä. Mä... Jäätävä lämpötila. Ahdistava. Aavepallo, aavekirjoitus. Mä en ymmärrä, miksi se nyt... Miksi se on tollanen. Okei. Okay.
Jännä nähdä. Tästä ei jäänyt paljon jälkipolville kerrottavaa. Ei, ei. Ruth Thompson oli nyt feila. Katsotaan, mitä se sanoo. No, musta epäselvät on inhottavia. Se oli Jimmy. No, mutta saatiin me jotain, hei. Me saatiin kuitenkin. Saatiin mä $35. Ja luu. Millä vaikeustasolla tää oli? Ihan amatööri ollaan, kuule. Hei, jee, mä oon tasolla 3. Mä sain vakuutuksesta $15. Kaverit, keskikokoiset kartat ja vahva taskulamppu avattu. Mä haluun nyt taas... Olen tehnyt vähän tutkintaa sinulle. Näyttää siltä, että Aaven nimi on Richard Martinez. Tämä Aaven näyttää vastaavan kaikille. Sinun pitäisi pystyä käyttämään sen nimiä suututtamansa ja saamaan vähän paranormaalia aktiviteettia. Pidä huoli, että otat päiväkirjastasi opastokirjata. Saatana, krusifiksi. Valokuva, valokuva. Mikä tää dildo on tää? No se on se suitsuke. Suitsuke. Okei. Okay. Kamera krusifiksi pitää ottaa ainakin. Mulla on se päiväkirja. Ja sit mulla on vahva pläsäri ja sit mulla on emppi. No mä otan vaikka krusifiksin tosta. Noin. Ja videokameran. Ei, kun tavan kamera pitää olla. Jenny voi ottaa tavallisen kameran, kun mä otin krusifiksin. Katsotaan, kuin hyvä tää parempi pläsäri on. Täytyy ostaa niitä lisää, jos tää on super. Ai, tää on tää talo taas. Se on kyllä tosi hyvä. Täytyy ostaa näitä lisää. Täytyy käydä kyllä välillä jossain muissakin, sit avattiin ne uudet kohteet. Ovi auki! Richard Martinez, Power of Christ compels you. Ihana kun mun puhelin värisi. Miks sä saat ton fucking... Muistakaa ne kraanat laittaa päälle. Joo, mut sit se täytyy sammuttaa. No joo, tulee. Joo. Jesus, man. Missä te ootte? Mä olen autotallissa. Aiku kiva. Heti ne jättää. Heti ne hylkää. Tähän ei mennyt päälle. Joo. Meni 11 äsken. Mikä? Täällä on tää, mä oon nyt tässä huoneen. 10.4. Mikä viimeksi oli aktiivina. Eri tehtävässä tosi, mutta... Silti, nonetheless. Okei. Okay. Saanko mä laskettua vähän? Ettikää se fusee, niin mä lasken tää vettä. Me ollaan melkein lähellä. Luu, ota kuva, nappaa talteen. Mä vielä nappaa sitä. Ei, missä se on? Ota kuva. Tossa mun... En mä vittu nää! Noni. Noin. Miten mä menen kyykkyyn? Mulla on kontrolli. Riippuu asetuksista. Onko ne valot nyt mahdollista saada päälle? On. Valot on päällä. Meitsi menee tää emppin kaa tää soppana. Hevy! Okei, mistä olette nyt käynyt? Tuo. No, mentiin äsken sun ohi täällä takana. Ei, mut mistä olette käynyt siis? Mä oon käynyt siellä. Täällä tuolla. Mä katon tää. Ei oo paskasta vettä. Richard Martinez. Richard Martinez. Hola, que pasa? Hola, que pasa? Mä sanoisin, että mennään tonne kellariin. Mennään ensin nää huoneet tässä. Tässä tasossa. Joo, daddy huutele sää tota. No, kiva. No niin. Äänny. Richard Martinez, que pasa, senor! Ai saatana, mä en halua kävellä ton miehen vieressä, kun se karjuu. Pienempikin riittäis. Miten miten saa pienemmälle tota in-gamea? Vitu mikki. Oho. Richard Martinez, hola. Hei! Richard, che passa? Señorita, por favor. Ah,
6.6, 8.6.7, 8.7. Okei, nyt tehdään noin. Here. Taulu tippuu! Onks meidän muuta? Mulla on toli kirja nyt tossa pöydällä. Laita videokameran tähän. Joo, sit tota käydään siika. Mä jätän se tähän. Vitone, Enfi vitone. Voidaan kohta laittaa journaliin. Joo, pisti kohta tällä hetkellä. Onks se päällä se kamera? Oh. Power of Christ compels you. No niin, mennään. Mennään siika. Ulos. Me ei muuten koskaan löydä tästä paskasta. Mitä? Krusifiksiä täytyy koittaa käyttää. Siin on, hei! Siin on kuvia tossa kirjassa, kattokaa! Siin on kuvia! What? Siin on kuvia siinä kirjassa. Siin näyttää olevan tämmösiä riimuja. Mennään kohta kattoon. Mut me voidaan laittaa, hei tota, meillä on todisteita. Mitä timeri on muuten? Mikä timeri? Toi. Enfi vitonen ja aavekirjoitus. Se on revenantti varjota. Hei, nyt mä tiedän mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että nyt tästä lähtien se pystyy hyökkäämään kimppuun. Niin kauan kuin se toi timeri, onko se 5 minuuttia tai jotain tässä amatöörissä, kun se ei hyökkää sun. Ihan tosi. Joo. Nyt hän voi hyökkää meidän kimppuun. Okei, no niin. Siis joo, saitteko eli todisteen? Katsotaan. Enfi ja aavekirjoitus. Ja siinä on 3 vaihtoehtoa. Aavekirjoitus. Eli se on Revenant Varjo, Oni. Niin. Mä voidaanko me laittaa toi jäätävä? Oliks jäätävä? No siis... No ei nyt ihan jäätävä. Ei täällä ole mitään. Siis mitä todistaa? Ei oo jäätävä. Ei voi olla jäätävä. Koska ei oo muuta mitään. Mitä on tuossa aavepalloin? Joo, meidän pitää varmaan saada vielä joku todist. Siis mitä todisteet meillä on jo? Meillä on toi tota, Empty taso 5 ja aavekirjoitus. Mä otan UV-valon, ystävät rakkaat. Mä jätän Enfin. Ja oliks muuta? Ei kai muuta. Koska... Sorme... Vippuu siellä. Häh? Siellä vippuu valot. Sormenjäljet, jos me saadaan, niin se on yksi todiste. Mulla on UV-valo. Hei, jos mä käyn tuossa ulko-ovella vähän ärsyttää, niin jos löys valot kiinni, niin saatetaan kuvaa. Ootan, mä otan ton AV-pokti. Joo. Kuutelen sinne. Joo. Näetkö tuossa vaasin vieressä olevan lautasen? Näen. Se on noinpäin. Se on väärinpäin, se on heitetty. Me kattoo mitä se lukee. Kato joo, se on heitetty. Niin, näytä, kato mitä tuolla kartassa lukee, tai tossa kirjassa. Täällä on jotain teikällä, täällä on jotain pentagrammia. Jotain jennyn koukeroihin näitä. Jaha. Okei, okay. Mä katoin sitä jo. Valot vilkuu. Power of Christ compels you. Voi vittu, mä pelästyn, että sä aktiviteetti on nolla. Hei, aktiviteetti nousee, daddy, pysy siellä. Power of Christ compels you, Richard. Hei. Martinez. Jenny vahdi, mä menen kattoo UV:n kanssa. Joo, mä otan... Mä yritän ottaa kuvan, jos se näkyy tässä kamerassa. Mä otan kameran. Riittääkö se? En mä tiedä. Hei. Daddy Venan latuun. Mitä se meidän aavepallojen kattomista? Jos mä lyön vaan valot pois ja tuun pois täältä. No odotan nyt. Ei kukaan lyö mitään ennen kuin mä katson äkkiä tän UV:nkaan. Richard Martinez. Kuuletko minua? Mä en näe UV:llä kyllä nyt. Mutta ei tässä ole kyllä mitään oviikaa sillä. Kai mä kaivon sulta, Daddy O. Nollassa aktiivisuus. Richard! Nice. Ei näy ovissa ainakaan tota sormenjälkiä, kädenjälkiä. Laittakaa valot pois ja tulkaa pois sieltä. Joo. Mistä nämä valot lähti pois? No siitä tota mun takana mä tulin pois sieltä. Molemmat pois, noin. Ei oo tota sormenjälkiä ellöyä äkkiseltä. Ah! Siellä vessassa, eikö siinä missä ne pesukoneet, niin siellä vilkku valot äsken. Eli siinä välijutussa. Vitosessa, joo vitosessa on nyt aktiivisuus. Ei tota, mä en saa noita... Richard, are you here? ...uveita. Daddy-o. Mitä? En löytä uveita. Näkyykö aavepallureet? Joo. Ei näy aavepallureet. Oni, se voi olla EMF-vitonen spiritboxi ja aavekirjoisen spiritboxi. Joo. Ei havainnut mitään. Aavepallo. Ei näy aavepallureet. Oliks se Revenant oli yks? Revenant. Sormenjäljet. Revenantilla sormenjäljet.
ei näkynyt. Tota, mennäänkö me kuitenkin vielä sormenjälkien ja... Pakkohan se on. Noitten tota spirit... Valot meni. Oota, katsotaan, jos tulit palloja. Se on nyt joku, meiltä puuttuu nyt joku. Tiedättekö sitä? Se on joko spirit box, aavepallot tai sitten sormenjäljet siellä. Jep. Mä kokeilen tossa huoneessa sitä spirit boxia. Voihan niitä olla, niitähän voi olla niitä kädenjälkiä myös kuolapuovissa. Niin voi. No mä en oo nähnyt. Miks ei Jenny tuu? Mä katon aavepalloja. No et. Aktiivisuutta vitonen. Vitosis aktiivisuutta. Ai saatana. Tota, me ei nähä sit tädisiä mitään. Sulla on krusifiksi ja mulla on UV. Niin. No, meni 8, 8, 8, 8, 8 vai 9. No niin, painellaan 8. Nyt tänne vaan sitten. Missä se oli se fuse boxi? Sinne päin. Miksi teille spirit boxi ei käyttää? Painatta B-tä tai B-tä. Hetki, oota nyt. Mennään tänne pimeeseen. Laittakaa valot pois ja... Hetki. Spirit boxilla. Oota, näytä mun. Richard Martinez, can you hear me? Ei löytynytkään, mitään ei havaittaa. Richard Martinez. Kuuletko minua? Edes Radio Nova-kanavan ei löytynyt. Ai saata. Mitään ei havaittaa. Mikä se toinen nappula voisi olla? Mä laitoin nyt valot. Mikä se toinen nappula voi olla, kuin B tai... B. Niinku banana. Richard Martinez, kuuletko minua? Kuuleeko yö, kuuleeko taivaan? Toi on parempi, käytä tota. Nousi kakkoseen. Kakkoseen. Richard Martinez, haluatko kakkoseen? Tää menee ihan perseen. Kato siitä, siitä valokuvasta siinä sun takana. Ei mä en nähnyt viimeksi ainakaan. Richard Martinez. This is getting really old, really fast. Ei se löydä mitään. Daddy, mennään käymään täällä alhaalla. Okei, niin jos se onkin tässä meidän alapuolella. Ei koskaan tiiä. Richard Martinez, tulemme nyt. Oletko täällä? Mä otan ton uvin. Richard Martinez, oletko täällä? Onks toi nyt se kaukaisempi kaiku, mieluummin sillä, mitä sä käyt tuolla ylhäällä? Se huuda niin kovaa. Nolla. B on Richard Martinez. Joo, kiitos. Käytä Kuuletko minua? Kuuleeko yö, kuuleeko taivasta? Joo. Ei mitään, ei mitään. Aaaaah! Vai onkohan se tää, että sitä pelottaa tää mun pakin krusifiksi koko ajan? Hei, nyt tehdään silleen, että sä tuut yksin, koska... En mä halu tulla yksin. Joku muu, mä olen toikkaroinut joka kerta yksin. Nyt on Jenny tuolla. Ei ole. Hei, tuu toikkaroimaan tänne. Jään ihan oikeesti pysty. Kattelee nyt näitä... Nollasta se on menee noin. Se kyllästy meihin, se kyllästy nyt Richard Martinez, kuuletko meitä? Aha, no niin, valot meni. Heti kun mä tulin tänne huoneeseen. Okei. Oota mä tuun Richard Martinez, oletko täällä? Vitsi kun täällä oli sitä yks... Ei siis sormenjälkiä, ei jumalauta. Mä olen nyt ihan joka paikan katsonut ja ei niitä ei ole. Onks joku nollassa menee. Muu vaihtoehto nyt sitten vielä? Sitten... Sanoiko se spirit boxi? Niin. Ei spirit boxi, ei tee mitään. Jos mä nyt osaan käyttää sitä edes oikein. No jos se sanoo sulle, että... Revenant, varjo ja uni. Katsotaas mitä. Uni on spirit boxi, varjo, aavepallo. Ei oo aavepalloika. Eikö mikä se oli? Varjo. Niin varjo. Joo, aavepallo. Ja sitten Revenant on sormenjäljet. Nyt vittu on elästetön, että... Nyt mä ajetan tää spirit boxin kyllä. Mut niitä ei välttämättä oo tossa huoneessa niitä sormenjälkiä. Mä oon kattonut... kaikki yhdessä etsii niitä sormenjälkiä. Hei, mä oon kattonut koko kämpän kahdesti läpi niitten sormenjälkien varalta, mut niitä mä en oo löytänyt mistään. Mä otin lämpömittarin nyt vielä. Okei, no niin. Mennään, yritetään saada tää toinen kamera sinne kanssa.
sulla on se. Hei, tota... Hei, mitä sun... Ota toi... toi Spirit Boxin vessi kumminkin. Kun mä en osaa käyttää sitä, niin joku muu saa ottaa. No, ota sä tää. Ota sä tää. Niin mä voin ottaa ton. Kelly do, Kelly. Mihin sä haluat sen kameran? No katsotaan, jos siellä olisi lähellä joku toinen paikka. Pitäisikö se laittaa vasta päätä? Miksi tosta on toi sininen tommonen? Jenny. Kyy. Näetkö? UV-valo näkyy rekan läpi. Tota, koska pelilogiikka. Jätäks mä hei sinne toiselle puolelle, siis vastapäätä sitä toista kameraa. Toista kameraa. Nyt, onks täällä valot päällä? Ei. Mennään laittaa sähköt päälle. Niin, Jenny. Jos mä laitan tohon tota keittiön, joo, kitchen counterilla. Se lämpötila tippuu tässä keittiössä saman tien. No niin, varmaan kun se on siellä. Hei, onks täs oliks täällä yläkertaa? Ei. Ei. Täällä on vaan toi. Laittakaas valo, että mä näen asettaa sen kameran. Mä laitan sen nyt tähän johonkin. Kiitos. Ootas, jos mä laitan sen nyt, tota, mä vähän käännän sitä. Mikä se nimi oli? Valot! Mä en nyt näe mitään, mut se on nyt tossa. Noniin. Mennään ulos. Eikä täällä kyllä ole jäätävää lämpötilaa. Ei, mä haluun katsoa tota kamerata tää. Nyt meillä on se toinen kamera, et jos se nyt on jossain väärässä kulmassa, en mä tiedä, että soikaa. Juu, lämpötilat kyllä tippuu tuolla keittiössä, mutta ei ne jäätä. Niin, ei oo kyllä jäätävä, joo. Ja tota, sen verran haluaisin myös kommentoida, että tää on hirveen rauhallinen aave. Tuntuu se olevan. Se ei oo mikään paha, kato... Kasissa nyt. Niin, siellä oli kasissa, ja siltikään se, ketään se ei tappanut, se ei käynyt pelottelee, se ei käynyt kenenkään kimppuun, niinku, et... Menkää joku sinne ilman tota... Huomioida. Katsotaas mitä, eli siis se on varmaan se varjo. Oisko? Mä veikkaan, että se on se varjo. Ujous tarkoittaa aaveen olevan vaikea löytyä. Aave ei siirry metsästystilaan, jos lähestellään monta ihmistä. Niin. Mut sit täällä pitäis olla aavepalloja. Pitää katsoa. Se. Ja ne pitäis olla kyllä tässä, missä on aktiviteettia. Mä en ymmärrä, miksei mukaan olis. Et se niin kuin on paikalla, mutta se ei tee mitään. Nolla. Huuteleppo vähän. Richard Martinez. Power of Christ compels you. Nolla. Power of Christ compels you, Richard Martinez. Mä kuulin askeleen. No, nyt se on nelonen. Richard Martinez. Ota Jenny nyt se kamerassa, saat kuvaa siitä. Mä oon tää krusifiksi kädessä. Joo, ole, kun se krusifiksi olisi tehtävä. I'm a little bit scared. Tää on ehkä hieman ahistavaa olla yksi. Näkyykö se saavepalloja? Ei täällä näy mitään, aktiviteetti on nollassa. Aavepallo! Oliko? En näy. Askeleet kuuluu. Ihan kuin olisi ollut tossa äsken oikealla kulmassa, mun täytyy katsoa mun videomatsku sitten jälkeen. Hei, mä en halua olla täällä. Nyt se on kutosessa. Ole nyt, kato, jos me saadaan ne aavepallot sit, kun se on niinku aktiivisempi. Ihan kuin ois näkynyt äsken. Tulee nyt Richard Martinez tänne sitten. Pyrkele. Mikä mun hulluustaso on? 55. Oho, okay, sun näkyy vähän eri. 53. Kumpi teistä tulee seuraavaksi tänne? Ei hätää, ei sulla mitään hätää, sulla on vielä noin paljon. Taas kuuluu askeli. Joo, nyt nousee vähän, mutta ei pahasti. Kun ei se tee mitään. Nyt nousi. Ovi meni kiinni jossain. Joo, ei se ei tee mitään pahaa. Tuli alas. Minun ei kiinnosta, tekeekö mä haluun poistaa. Mä veikkaan, että mennään tolla varjolla. Joo, joo. Tuu pois. Tuu vaan. Se on niin ujo, siis se ei tee mitään. Se on pakko olla se. Noni. Come here. Mene sä sinne vielä. Katotaan saadaks. Siellä on kakkonen. Kakkonen. Nollaan meni. Joo. Tota, Emppi Vitonen, aavekirjoitus, aavepallo ja varjo. Sanokaa, kun olette valmiita, niin startataan. Ghost Mobile. Mobile. Joo. Valmis. Jenno on valmis. Ahdistava peli. Ihana. Nyt,
No niin. Nyt sä sit intoutu taas. Mikä? No heti kun me startattiin auto, niin... Welcome back, I prepared. Se oli siellä, että yes, party! Oni. Aave oli Oni. Ei näin. No, me ollaan ehkä surkeimpia niin kuin aavemetsästäjiä. Ollaan. No, aina me yritetään kuitenkin.